Apostolien teoissa sanotaan, kun etelätuuli alkoi puhaltaa, luulivat he pääsevänsä perille. Paavali ja kuljettavan laivan miehistö luuli pääsevänsä perille, mutta toisin kävi. Merenkulussa ei riitä, että luulee jotakin. Merellä täytyy tietää, muuten käy huonosti. Näin on myös ihmisen elämässä, seilatessamme täällä elämän karikkoisella merellä. Merenkulussa ja kristityn vaelluksessa on paljon yhteistä. Tervetuloa Rito kanssani merelle. Kiitos. Mitä mieltä olet tuosta vertauksesta? Onko merenkulussa ja kristityn vaelluksessa täällä maan päällä jotain yhteistä? No kyllähän se on hyvin tärkeä se passi sinne ja se että merenkulussa, että oikeat merkinnät on, että mä sanoisin, että se on tärkeää, että osaa horisontin nähdä, mihin ollaan matkalla. Ja sama se on meillä, että meille on Raamattu annettu niin kuin passiksi. Aivan. Sillä tavalla, että me tiedetään, mihin me ollaan matkalla. Aivan. Vähän korkeammalle kuin horisontti. No sut tunnetaan vuosikymmenten ajalta ennen kaikkea hyvin persoonallisena ja valovoimaisena evankelistana. Susta on tehty kirjoja ja TV-ohjelmia ja olet ollut myöskin eduskunnassa kansanedustaja Tykkyläisen avustajana. Tarina on todella värikäs. Tunnet maamme poliittista johtoa enemmän kuin moni muu. Ja kerron tämän vain siksi, että katsojat ymmärtää, minkä takia juuri Ritu Ylipahkala on tässä ohjelmassa mukana. Me tunnetaan myös toisemme pitkältä ajalta, jo sieltä nuoruudesta oltiin aikanaan kansainvälisen lähetysjärjestön Youth the Missionin palveluksessa yhdessä ja Tyyskylän kartanolla toimittiin. Mutta mennään nyt ihan sinne sun historiaasi. Joskus kun kuulin tuolla Helsingin keskustassa nuorena hesalaisena, niin törmäsin Presson jengiin siellä Biobion edustalla, valtava joukko nuoria, ja tiedettiin, että se on Presson jengi, mikä kannattaa kiertää kaukaa. Sä olit silloin tuon Presson jengin johtaja. Kerropa, mikä oli Presson jengi? No se oli silloin 60-luvun loppupuolella, siinä kokoontui paljon nuoria ja huumeethan levisi silloin Helsinki enemmän, että se oli sellainen huumeaalto ja siinä kokoontui tavallisiin nuoriin lähes 100 ihan sellaisia, jotka vaan siellä pailaili. Sitten oli alkoholikäyttäjiä, sitten oli näitä pilvenpolttajia. Ja sitten oli myös jengitappelut, tällaiset, että rasvikset, ja mä en ollut niissä jengeissä, mutta enemmän oli poikien. Mutta mä olin tyttöjengin johtaja, johon kuului 30. Ja siinä kokoonnuttiin lippupalvelukulmille Stokkan nurkilla, että siellä sitten huumeet levisi ja tuolla postitalon takana ja teissillä aseman lähellä. Ja kaiken näköistä pahaa tehtiin siellä, että se oli ikävä aika. Mitä ajattelet tänään tuosta ajasta näin vuosikymmenten jälkeen? Mikä vei sinut? No kyllä se oli, mulla on hyvä kotikasvatus annettu, että ei ole ainakaan mitenkään perheessä ollut vikaa. Että se oli sellainen seikkailuvietti. Mä tulin Imatralta ja tutustuin näihin jengiläisiin. Kaivoksellassa silloin asuin, se on Vantaalta. Niin siellä ja sitten myöskin Helsingin keskustassa ihan asuin ja Vuosaaressa. Niin sitten tutustuin vaan sellaisiin jengiläisiin, jotka oli pilvepileissä ollut. Ja mäkin sitten menin sellaiseen Lauttasaareen yhteen lääkäriperheeseen. Vanhemmat ei tiennyt, että poika käyttää kamoja. Ja sitten mulla oli amerikkalainen poikaystävä, joka oli dealeri, levitti huumeita Suomeen. Opiskeli Helsingin yliopistossa, ei käyttänyt itse kamoja, mutta hän oli dealeri. Ja levitti niitä, mutta joutui sitten pois myöhemmin kuitenkin. Niin se vaan oli sellainen seikkailuvietti, että mä olin hyvin vilkas. Niin mua kiinnosti. Mä olin jo tupakkaa polttanut ja olin viinaa maistellut. Mutta usein nuori joutuu sitten, kun se käyttää näitä, niin myöskin näihin muihin. Että minusta se oli ihan, että koulussa ei silloin puhuttu mitään vaaroista. Aivan. Ei puhuttu muuta kuin tupakavaarasta ja kaljavaaroista, tai oikeastaan silloin ei keppanaa vielä ollut, mutta 69 muistaakseni tuli keppana myyntiin. Niin
Niin se vaan sellainen seikkailu vietti, sanoisin. Aivan. Ja kokeilu. Mä ajattelin, että kyllä mä kestän Marlboroa polttaa, niin nyt mä pystyn pilveäkin polttamaan. Aivan, ja sitten se vei mukanaan. Se vei mukanaan, että seura tekee kaltaiseksi, että kyllä se on seurastakin paljon kiinni. Kerran sä kohtasit jengijohtajana jonkun evankelistan, joka alkoi puhumaan sulle Jeesuksesta. Ja sä heitit hänet Töölönlahteen. No kyllä. No me kokoonnuttiin ihan tuossa Töölönlahden rannalla, tuolla Hakaniemen rannalla siellä. No sitten siinä oli jo poikajengiläisiäkin, että minä en heittänyt, mutta mä sanoin, että kun se sanoi, että te olette matkalla helvettiin, sanoi meille. Siis suoraan aloitti evankelioinnin, niin mä sanoin, että niin on tämä sinäkin, että sellainen sipulipää, nutturapää oli ja pojat heitti, onneksi osasi uida. Kyllä me katsottiin se, ettei se uku. Mutta myöhemmin yli 20 vuotta sitten sen jälkeen niin se nainen oli mulla pelastusarmeijan leirikeskuksessa koulutuksessa vankilaan lähetti ja mä koulutin. Niin hän sanoi, että Ritu antoi hyvän opetuksen, miten ei saa evankelioida. Aivan. Hän oli siellä tilaisuudessa. Oppi oli mennyt perille. Oli, että siis tällainen hyökkäävä, että eihän lyötyä enää saisi lyödä. Aivan. Että mulla on ainakin sellainen näkemys, että pitää niinku nostaa alaspainettu eikä lyödä sitä alemmaksi. Että onhan se kauheeta, kun jos kristitty tulee sanomaan, että olette matkalla helvettiin. Ensimmäinen sana, miten hän todistaa. Niin sehän on järkytys. Niin se ei ole oikea tapa kohdella ihmisiä, vaikka totta voi puhuakin. Niin. Kai siinä tulee aggressiot ja kun se on pilvenpolttajia ja jengiläisiä, niin ei kai siinä kumarilla. Näin on. Et silloin oli enemmän vihaa sydämessä, vaikka sydän itkikin. Mikä sai sinut sitten muuttamaan mielesi ja kääntymään Kristuksen puoleen? No se oli se, että Tanskassakin olin sitten Vapaakaupungissa ja Tukholmassa, Kansenilla ja eri puolilla. No ei Kanseni nyt niin paha paikka, mutta sitten Lussenilla oltiin. Jengit oli, että täältä mentiin aina laivalla. Yleensä mentiin Helsingistä ja sitten Tanskassa asuttiin useampiin. Siellä tuli sitten nämä kovemmat. Mä jouduin sitten sosiaalisairaalaan, alkoholisti parantula Järvenpää sosiaalisairaala, joka on A-klinikka, säätiösairaala. Siellä oli 3 eri kertaa. Ja siellä silloin kun tarvittiin rauhoitusta, sai rauhoituspilleri, silloin kun tarvittiin unta, sai uninapin, kun tarvitsi piristystä, tuli piristysnappi. Ja sitten lensin sieltä hoidosta, useampaa kuukauden olin, niin sitten tulin tuohon pressolle siihen ja mulle psykiatri Martti Paloheimo sanoi, että Ritu, sä elät korkeintaan 3 kuukautta, jos sä jatkat vielä kamojen käyttöä. Olin hyvin luihun laiha, 45-kiloinen ja sitten oli musta tukka ja tekoripset, oikein inneksen näköinen, ihan laiha tyyppi. Niin tulin siihen ja ajattelin, että mikä tämä elämän tarkoitus on. Mun kavereita on huumeissa. Mä näin, bileissä oli kuollut mun vieressäkin. Se pysähdytti. Mutta se huume, se on sellainen henkinen ja ruumillinen riippuvaisuus, fyysinen ja psyykkinen. Ja sitten tuli 2 jengijohtajaa mulle puhumaan, Jouni ja Pekka. Ne tuli sanoa, että Ritu, hei, että samasta jengistä kuin minä. Niin sanoi, että tuu tuohon keskuskadulle, että siellä on Vihreänkeitan Primulan kahvila. Pentti Pajari on antanut sellaisen kahvilan, että siellä nuoret saa perjantai-iltaisin kokoontua. Ja se oli Vihreänkeitan nämä ruotsinkieliset leidit siellä piti ja miehet. Ja siellä oli Sjömannikin oli ja sitten oli Irene Tandefelt ja Ella Grönruus perustaja, Vihreänkeitaan perustaja. Paljon oli näitä kristittyjä, todellisia kristittyjä. Ja ne sanoi sitten, että kertoi siellä. Ja nämä pojat sanoi, mä luulin, että ne on vetänyt tripin, että ne on LSDtä vetänyt. Ja mä sanoin, että onko teillä trippin matkalla, että enkelin matka? Niin sanoi, että ei, kun me on tultu uskoa, että Jeesus rakastaa sua. Se oli ihan erilainen kuin tällä naisella. He tuli niin kuin alhaalta päin, että ne ei näpyttänyt sieltä ylhäältä, eikä isoja raamattuja ollut mukana eikä mitään, että olisi isketty raamatulla päähän. Niin se kolahti, kun mä näin, että pojat oli vapautunut ja niillä oli ilo. Niin se sitten useampaa kertaa kävin ja mä tunsin, että Jumala kutsuu. Mulla oli täti, tuo sisko. Tämän Korhosen siskon äiti on meidän ensimmäisiä helluntalainen täti rukoili ja rukoili vielä, että anna meidän
päihdetyöntekijä. Ja Enskahan sitten ja minä olen ollut. Aivan. Niin, että hän oli rukoillut, niin se tädin rukoukset varmaan kuultu. Ja isoäiti ja ukki on ollut sitten pyhäkouluopettajia. Niin. Että ne oli kirkollisia. Mutta tämä täti oli helluntalainen. Ja se, niin sitten mä kerran vaan annoin elämän Jeesukselle, mutta vaikeeta se oli sitten sen jälkeen taistelu. Kaksi vuotta meni ennen kuin tupakastakin pääsin. Silloin en ollut vielä evankelista, mutta sitten kun mä täytyin pyhällä hengellä, tulin, puhuin kielille ja sille, että sain viisaat auttajat. Mä sain Irenen kotona asua yli 2 vuotta. Sitten olin, opiskelin tuolla Helsingin raamattukoulussa, sitten kansankorkeakoulussa ja sitten opiskellut raamattuopistossa. Ihan käynyt näitä kouluja ja sitten olen käynyt, no tietysti myöhemmin olen sitten käynyt jo lähetysnuortenkin kouluja. Ja tuon Laajasalo-opiston kävin. Okei. Okay. Että piti kouluun tankata. Ja sinä aikana sä sitten myöskin ehdyit. Sitten rupesi pääsee, että se mamilla se, että mä olin Tannenfeltin kotona. Ja mulla oli Ella Grönruusin luona, mä kävin joka päivä. Hän asui Töölössä päin. Töölössä asukin. Niin siellä kävin joka päivä, että tarvittiin sellaista. Silloin ei ollut hoitokoteja, kankoteja eikä mitään kristillisiä hoitokoteja. Sitten Mannisen Veikko oli paimenena Saalemissa, että ymmärsi sen aikaista. Yeah. Et silloinhan mulle mummot sanoi, että ei saa ruusuvarkuissa tulla kokoukseen. Niin mä sanoin, että sä oot homehtunut jo penkkiin 30 vuotta, että mulle ei muita kuin teitä ole tiikeripaita ja riisi. En viitti enää Stokkalta varastaa niitä. Niin, että kato, tälleen jos suhtaudutaan. Mä en aivan suhtaudu koskaan, kun mä näen joku haiseva tulee. Aivan. Eihän se haju meitä miellytä, mutta se ihminen. Purjehdus sisältää monia elämän lainalaisuuksia. Myötätuuli on kaikkein hitain keli. Vastatuulellakin pääsee paljon nopeammin. Kaikkein nopein keli on sivutuuli. Näin on myös meidän elämässämme. Myötätuulella, kun elämä on helppoa, me kasvamme kaikkein hitaimmin. Eniten kasvua tapahtuu vastatuulella, kun elämässä on vaikeuksia. Joidenkin mielestä todellista kasvua ei voi tapahtua lainkaan ilman vastoinkäymisiä. Vakavimmat onnettomuudet tapahtuvat yleensä myötätuulella ja kauniilla säällä. Kun elämä hymyilee eikä ole huolen häivää, saattaakin onnettomuus yllättää. Vene kääntyy huomaamatta niin, että tuuli imaisee purjeen ja puomin mukaansa ja heittää ne voimalla toiselle puolelle venettä. Moni on menehtynyt kauniina kesäpäivänä veneen jiipattua vahingossa ja puomin osuttua purjehtijaa päähän. Yllättävän harvoin onnettomuudet tapahtuvat huonolla säällä ja myrskyllä. Sellaista on myös kristityn elämä. Vaikeudet pitävät meidät valveilla ja lähellä Jumalaa, ja me säästymme monilta muilta onnettomuuksilta. Mutta kun elämä hymyilee ja olemme myötätuulessa, saattaa moni nukahtaa ja lankeemus ja vaikeudet yllättävät äkkiä. Sä menit pian sitten naimisiin Teemu Ylipahkalan no, kanssa kyllä. Ja joo. Sitten alkoi niin sanottu lähetysnuorten aikakausi, yhteyttä mission perustettiin kyllä, Suomeen. Kyllä, ensin asuttiin Linnunlaus. Kyllä, ja siellähän me sitten tavattiinkin ja niin tehtiin pitkään työtä yhdessä, mutta sitten jossain vaiheessa tämä lähetysnuorten työ ajoi pahasti karille. Kyllä. Mitä oikein tapahtui? No kyllä se oli kauhea se kaatuminen, mutta minulla oli se helpotus, että mulle Pyhä Henki sanoi, että täällä tulee vaikeudet. Ja jopa sanoin johtoryhmälle, että jos ei täällä, että täällä akselit ja vekselit menee yhtä lujaa, että täällä on taloudellisia ongelmia. Ja minulla oli niin onnellisesti, että naistenhoitokodissa oli johtaja, niin 30 000 jäi voitolle. Mä olin saanut niin paljon, mä en yhdistänyt niitä mihinkään. Ja sitten sehän oli tavattoman kauheeta, kun oma perintörahatkin, 5 huonetta ja keittiö oli rivitalossa. Ja sieltä sitten kaikki menee, että romahtaa. Se oli todella kauhea. Mun elämäni kovin romahdus. Ja sitten, että kun Teemu lähti, ja hänellä tietysti oli vastuuta ja kovaa, että mä en häntä mistään syytä, mutta olihan se järkytys, että perhekin menetti kotiinsa ja kaikki meni, että 0 pisteessä oltiin.
Silloin kyllä tuli mieleen, että miten tästä selvitään, että kauhea oli. Mutta mulla on ollut aina hyvät verkostot. Ajattelitko koskaan lähteä ryppäämään tai vetämään hassista uudelleen? Ei, mutta kyllä mieli teki, että vinettopullon vedän päihin. Mm. Tuli, mutta kun sitä vinettä kiusaus ei ollut. Tuli. Enkä voinut pupiin mennä, kun kaikki pupin asiakkaat tunsi. Ne oli ollut mulle hoidossa. Niin. En mennyt. Menin anturi oven taakse. Ja anturi sanoi vielä, että monet ne tulee kännissä, mutta sä tuut selvinpäin. Niin, mä sanoin, että nyt on Ylipahkalalla sonnat jalassa. Säälämiseurakunnan paimen. Niin, sillä. Että todellinen. Mä poikien kanssa alussa asuttiin siellä, että mä sain heti turvaverkot. Mä oon mennyt avoimesti puhumaan ongelmat. Mä en ole koskaan peitellyt, että mä oon halunnut, kun joutuu vanhassa elämässä valehtelemaan, koska poliiseja pakoja ja muuta, niin nekin piti tehdä parannus. Että jos narkomani tekee parannuksen, niin hän selviää. Ja mä rehellisesti kerroin, mä sanoin, että haastatelkaa mieskin, että älkää kuunnelko minua vaan, että haastatelkaa. Olihan se siis kauhea. Se oli 2 vuotta sellaista tuskaa ja kerrankin, kun mä pidin raamattutunnin Saalemissa, niin yksi mummo sanoi, että miten sä puhut noin syvästi kärsimyksestä, niin en mä hänelle kertonut, sanoko tarpeeksi kärsii. Niin se oli kyllä kauhea, mutta kaikesta me selvittää, kun mulla ei tullut katkeruutta. Mä en ollut päivääkään katkera Teemulle, ja enhän minäkään ollut täydellinen. Niin. Eihän se kukaan voi sanoa, mutta me ollaan hyviä ystäviä, että meillä ei ole keskinäistä riitaa, ja pojat tykkää molemmista, että kumpikaan ei ole haukkunut, mikä minusta on hyvä, että toisiansa. Että se on niin kuin, että lapsetkin on hyvä suhde on sitten. Kyllä. Ja paljon lastenlapsiakin nyt on 4 ja ne on paljon yhteydessä. Ja pojathan on hyvin menestynyt. Hoitoalalla on Miika ja Jani on toimitusjohtaja Levillä, Levirallissa. Evankelistan tie vei sitten myös eduskuntaan. Et Joo. ollut siellä ainoastaan kansanedustajan avustajana, vaan myöskin monien kansanedustajien sielunhoitajana. Kyllä. Mä en nyt pyydä sua avaamaan mitään sielunhoidollisia salaisuuksia, mutta kerropa vähän tuosta tavallaan Jumalan antamasta tehtävästä Suomen eduskunnassa. No mä kerron tästä historiaa, että mä oon ensimmäisen kerran ollut lakivaliokunnassa auttamassa silloin jo vihreän keitas, kun mä pelastuin, niin Anna Herlin, tämä Pekka Herlinin veli isä. Hänen isoisänsä, ne olivat vihreässä keitaassa, tekivät työtä, Anna ja Heikki Herlin, jotka on ollut isoisä tälle Pekka Herlinille, niin ne olivat siinä vihreä keitaan työssä ja he järjestivät sitten, että mä pääsin lakivaliokuntaa esittelemään tätä huumeasiaa. No aika nuorena uskovaisena, silloin en ollut vielä evankelista, mutta olin vihreässä keitaassa alussa harjoittelijan tekemässä työtä ja sitten toisen kerran minut pyydettiin eduskuntaa puhumaan lakivaliokuntaa, kun käsiteltiin huumelakia. Kaikki muut oli professoreita ja siellä sitten oli, Tarja Halonenkin oli siinä valiokunnassa, silloin hän oli lakivaliokunnan varapuheenjohtaja. Siellä laita tehdään justi kansanedustajan tärkein tehtävä on säätää lakeja. Aivan. Ja mä sain mietinnön, se on vieläkin siellä eduskunnan, Ahon hallituksen aikana sain mietinnön sille, että kannabista ei vapautettu. Niissä maissa, missä kannabis on Hollannissa ja noissa vapautettu, niin siellä on enemmän narkomania kuin muissa, että se on sielläkin. Ja sitten minut pyydettiin ja Jumala sanoi minulle silloin tuska hetkinä, kun oli vaikeaa, kun tyskylä romahti, niin sanoi, että Ritu, jos sinä pysyt nöyränä, niin minä annan sulle ylä- ja alaluokan. Ja minä olin yhden, en voi sanoa sitä nimeä, mutta yhden ministerin sielunhoitaja. Hän oli hyvin sille tarvitsi. Hän oli minun kokouksessa, yhteiskristillisessä kokouksessa, ollut yhdessä kirkossa, suurkirkossa. Ja hän pyysi minua ja sen takia. Ja sitten Uosukainen ja Tykkyläinen ajatteli, että Ritu pitää pyytää. Ja Marja-Liisahan ensin maksoi omasta palkasta ja sitten tuli järjestelmä. Hän oli sellaisissa valiokunnissa. Ja että saatiin sitten tämä avustajajärjestelmä ja kyllä meidän huoneessa kävi paljon keskustelijoita ja pyysivät ihan ministerit ja nämä kansanedustajat
pyysivät esirukousta ja kävivät avautumassa ja me rukoiltiin, ihan meidän huoneessa rukoiltiin. Aivan. Ja tota, niin sitten he tulivat myöskin kokouksiin, että he tuli, ovat olleet jopa konnakuoroa kuuntelemassa vanvei kokouksessa, ihan ja peräpenkissä istunut. Ja. Että tota, niin, kun on ollut näitä tilaisuuksia, että kyllä se on ihan työkenttä pultsarista ministeriin ja kanisterit siinä, että ihan jatkuvasti mulla on vieläkin kontaktit. Aivan. Ja sinne kutsutaan ja mulle soitetaan ja ystäväpäivänä tuli sieltä 35 korttia eduskunnasta. Kun sä tunnet paljon kansanedustajia ja ministereitä ja muita, onko sua itse asiassa pyydetty koskaan mukaan politiikkaan? On minun 4 kertaa pyydetty, 4 eri puoluettakin, että on pyytänyt, mutta mä koen, että mulla on niin valtava kutsumus, että minä olen siellä avustaja ja olen ollut siellä, mutta mä näen, että politiikka on aika kovaa peliä. Ja sitten tuota, niin, minä en olisi pystynyt niitä nappeja painamaan, niin mä ajattelin, että ei kannata häiriköksi mennä sinne. Että parempi, että pysyy, tämä kutsumus on mulla. Silloinhan minä koulutyötä tein ehkä enemmän kuin koskaan. Että ympäri Suomea, jokaisessa kaupungissa on käynyt puhumassa ja Australiassakin 2 kertaa ja 24 maata käynyt puhumassa jo lähetysnuorten aikana. Niin se, että tuota, niin, minä en sitä kokenut omaksi, että mä voin auttaa, mutta mulla on niin voimakas Jumalan kutsu. Niin, että moni, yksi kerran ministeri sanoikin, että oot sä iloinen, kun sä oot ensimmäinen avustaja täällä, niin mä sanon, mutta minulla on suurempi työnantaja kuin teillä, mulla on Jumala. Ja se ei ole vaan Suomen valtio, vaikka 10 vuotta sain sieltä palkan. Aivan. Ja sekin teki hyvää, kun monta kertaa helluntai herätys pitää nöyränä ja köyhänä, mutta Herra pitää huolta. Niin se oli ihan hyvä, että ne maksoivat silloin palkkaa. Aivan. Mä arvostan sua, Ritu, erityisesti siksi, että sä oot tullut aina avoin ja kertonut omaa tarinaasi, etkä ole hävennyt sitä, mistä Jeesus on sut pelastanut. Mutta se ei ole varmaan ollut aina helppoa. Ei se ollut, että silloin kun Markku Vuorinen rupesi kirjoittamaan ensimmäistä kertaa minun kirjaa, mä asuin silloin Tyyskylässä, silloin tehtiin se Ritukirja. Joo, muistan, se oli kahdessa, niin siellä se julkaistiinkin siellä kartanossa, niin mä sanoin, että 5 vuotta mä en pysty puhumaan sulle, kun mun piti avautua, että Markullehan mä oon kaikki synnit avautunut, että se antoi synninpäästöä aina, että meillä oli hyvä luottamus ja neitä ei torilta kuulunut, että sain kertoa, niin mä pystyin, mun piti 5 vuotta pitää, että ennen kuin pystyin jatkamaan kirjon kirjoittamista, koska oli niin paljon haavoja. Aivan. Siis synti tekee haavoja ja mulla piti parantua, mutta mulla oli lääkäri, sieluhoitaja Lahja Klemetti. Erittäin taitavat ollut sieluhoitajat ja Irene. Jaa. Mulla sellaisia, jotka on niinku ymmärtänyt elämää, että ne ei ole hengellistyttänyt kaikkia asioita. Että tämä teki sen, että sitten pystyin puhumaan. Ja sitten on 4 kirjaa. Pettävä pilvi on kasvattajille kirjoittu. Sitten Ritustelle on eduskunta-ajasta. Ja sitten on tämä Ritustori jatkuu koululaisille. Kyllä. Että tuota, kyllä se silloin alussa oli. Ja kyllähän se kipeitä, mutta ei se enää tee kipeitä. Kun sä katsot elämääsi taaksepäin, niin mitä ajattelet siitä tänään? Millaisen elämän olet saanut Jumalan armosta elää? No kyllä mä kiitän siitä Herraa, että mä oon saanut 3 T-tupaa perustaa Helsinkiin kaupunkiin. Ja sitten on ollut tuossa hoitokotityössä tietysti lähetysnuorten kanssa. Ja Teemuhan siinä oli lähetysnuorissa johtajia. Että mä olin enemmän tässä päihdepuolella. Mutta mulle ei ehkä se niin raskasti, sekin siellä Tyyskylän kaatuminen varmasti oli raskas. Mutta onneksi mä olin niin lähellä Jeesusta. Että mä ajattelin, että vaikka kaikki romahtaa, niin Jeesus jää. Että minun Herra kuitenkin, että vaikka ei ole mitään. Niin se, että, ja sitten mä oon pystynyt menemään sieluhoitajille heti kertomaan. Mä oon pystynyt, että mulla on aina sellainen verkosto, että mä oon niinku rehellisesti pyrkinyt kertomaan aina, että ei mitään peippaile eikä pelleille, että jos tekee parannuksia. Mä oon saanut rehellisen kasvatuksen kotona. Aivan. Että sille oppinut sen. Ja on iloinen, että omat lapsetkin on ja lastenlapsetkin rehellisiä, että ne on niinku työtelijöitä ja tekee työtä ja omat hommansa. Että
Ja on hyvät välit, että kyllä se oli raskas pesti. Ja minä en olisi koskaan uskonut, että edes avioliitossa tulee ongelmia. Mieliin rakkausavioliiton Ylipahkalan kanssa. Minulla oli ihan rakkausavioliitto ja mä kunnioitin häntä syvästi. Mutta elämä ei mene koskaan käsikirjoituksen mukaan, että pitää tyytyä. Ja mä kiitän siitä Herraa, että hän on pitänyt kaikki mutkat, matkat ja metkut. Hän on pitänyt huolen. Mm. Että siis, että jos ihminen pimeimpinä päivinäkin Jeesus on meidän Herra. Jos me luotetaan Herraa, niin kaikissa koettelemuksissa, kärsimyksissä se tuska pitää yksin käydä. Sitä ei pysty niin kuin toiset auttamaan. Tämä aina Herralle puhuin ja itkin Herralle, enkä lasten näkyvissä itkenyt. Mä menin aina kylpyhuoneeseen itkemään, kun oli oikein tuskaa. Mutta mä ajattelin, että kyyneleet puhdistaa, että se on kyllä, Herra on niin kuin auttanut minusta. Aina on pinnalle noustu. Niin, Jumala on lähellä niitä, joilla on murrettu ja särjetty sydän. Ja niin, ja sitten se, että mä en ole halunnut lyötyä mennä koskaan lyömään. Että mä ajattelin, että jos on niin paljon lyötyjä ihmisiä tässäkin ja alaspainettuja, syrjäytyneitä, niin että Herra, anna minun valvoa hengellistä tilaa, että mä en lyö koskaan. Ja nythän mä siellä Savossakin kohtaamispaikkaa vedän ja siellä on pelastunut. Siellä on tullut uskoa monia ihmisiä. Entäs Ritun tulevaisuus? No kyllä, tulevaisuus on se, että evankeliumi julistetaan ja nyt ainakin toistaiseksi asun Savossa vielä vuoden. Ja sitten kyllähän Helsinki on minulle rakas paikka, että täällähän mä oon kasvanut. Että, ja tässä tykkään kovasti Vanveen työstä ja tietysti kun Anne ja Tapani on ollut lähetysnuorissa, että meillä on jo niin hyvää historia ja täällä Kristiinakin olen saanut keittiössä hänen puolestaan rukoilla veljen puolesta. Hän antoi elämänsä Jeesukselle linnunlaulu keittiössä, että rukoiltiin ja hän on tässä työssä, että kyllä mä tykkään kovasti tästä Vanveen työstä, kun täällä julistetaan evankeliumia siis Kiinassa, Afrikassa, Malavissa, eri puolilla ja tuolla alkoholistityötä. Just tykkään tällaisesta ruohonjuuritason työstä ja tällaisesta järjestöstä, missä niinku pienellä palkalla ihmiset tekee työtä ja julistetaan evankeliumia, mikä on meidän kristittyjen tärkein tehtävä, näkyy Jumalasta hukkuvista. Niin minulla on koko aika näkyy, että mulla on ollut kiva, että ei ole edes verenpainetta. Mä oon taput vetänyt jo etukäteen, ettei tarvii mitään syyvää. Joskus vaan aspiriinia lasten, jos päätä särkee hiukan. Aivan. Että se on siitä, että kyllä mä tykkään tällaisesta, että mielellään tapaani sinua, autan ja tätä, että nyt on se muut työt on historia, että kyllä minä tämän työn tunnen hyvin läheiseksi. Auttaa ja talkoolaisilla tehdä, ettei tarvii palkkaa maksaa, koska mehän saa eläkettä. Kiitos Ritu näistä kaunista sanoista ja kiitos, että lähdit kanssani merelle ja siunausta todella tuleville vuosille kaikkeen siihen, mihin Jumala sua johdattaa. Ja tervetuloa todella mukaan koko ajan Vanveen työhön. Joo, kiitos. Ja sitten, että on tämä vesi ja meri on elementti, kun Saimaan rannalla on oppinut uimaakin ja siellähän on 6000 saarta. Pienenä on mentiin aina soudettiin. Meillä oli vene, meillä oli moottorivene ja sitten oli tavallinen vene, niin mä oon tottunut niin kuin paljon olemaan merillä ja sitten Saimaan rannalla. Että siellä on siskojen mökit, joka kesä käy vierailulla siellä ja veljet. Että siellä ne on. Että kiitos vaan ja siunausta, pysykää kanavalla.